mitään. Ydinsodan, fasismin, byrokratian, asioiden, joita on helppo vastustaa, kun tietää, ettei kukaan väitä vastaan. Kun ei tarvitse kantaa vastuuta aatteestaan, jota ei ole. Vastuullinen punk on rakentavaa vastustamista, tietoisuutta, valveilla oloa, asioiden selvittämistä itselleen, jotta perustelisi vihansa, eikä apinoisi muilta merkkiä hihansa. Skinit ja punkit eivät ole uhka parlamentarismille, sillä skinit ajoivat yhtä paljon fasismista kuin keskivertopunkki anarkismista. Ja turvattu järjestelmä jatkaa olemassaoloa meidän kaikkien onnellisuuden kustannuksella. Me emme ole uhka järjestelmälle, mutta järjestelmä on uhka meille. Se syövyttää aivomme arvoillaan, joten emme ajattele aivoillamme, vaan sydämillämme ja karkoitamme väkivallan sielustamme. Kun ihmisessä ei ole väkivaltaa, ei hän enää osaa hallita muita, joten sodat, valtiot, keinotekoiset väkivalloon ylläpidetetyt järjestelmät eivät enää toimi. Järjestelmä häviää ja ihmiset, me voitamme. Voitamme! Valtakausi on ohi, missä käy pitää huolesi.
olenko niin rohkaistunut? Että antoi teurastaa aikakaisen poikansa. Jotta on voisi meitä rakastaa. Minkälainen perus Jumala? Päätin kuolon uhreja. Hyväksyäkseen ihmisen. Kunnioittaakseen maailmaa. Että antoi teurastaa ainokaisen poikassa. Jotta voit meitä rakastaa. Minkälainen perves Jumala vaati kuolon uhreja. Hyväksyäkseen ihmisen. Kunnioittaa se maailmaan. Niin kuin energiaa ja pihan kohteet on ansainneet.